tunnilla me nyt sitten harjoitellaan kirjoittamista ja aloitetaan noista aatosista. Tosi kiva, että teillä olisi noin pihot ja kirjat tässä pöydällä ja sitten tietenkin noin penaalit. Noin. Hei, lasketaan jalat siitä pulpetista. Ei pulpetilla pidetään jalkoja. Ja nyt mä sanon, että jos nuo jalat ei lähde tosta pöydältä, niin mä saan pidemmälle kuin teitä. Niin varmaan joo. Haluatteko te, että mä soitan kuraattorille? No ei se Laita heti kekät tähän. Jos nyt mulle kyllä riittää, mä soitan kuraattorille. Oho. Haloo? Sale soittaa oikeesti. Näin. Sale soittaa. No niin. Mä kuulen, että täällä olisi jonkinnäköistä ongelmaa. Ja sellaistahan ei täällä sallita. Et pojat, tulisitteko te vähän pihalle keskustelemaan? Mitä? Te, pojat, tulkaapas nyt te. Joo, nää pojat. Joo. Meillä on vähän asioita käsiteltävänä. No niin, tosiaan pihalle ihan rohkeasti vaan. No niin. Oikeesti pojat, miettikää vähän teko sinne. Tällä tavalla te vaan häiriköitte tunnilla, vaikka tää on oikeesti teidän parhaaksi tää koulunkäynti. Täällä koulussa on tietynlaiset järjestyssäännöt ja niitä pitää oikeesti noudattaa. Ei voi mitään tolleen vaan pelleillä tunnilla. Miettikää tulevaisuutta, miettikää sitä opettajaa, joka teidän vuoksi siellä on, tekee tätä työtä. Oikeesti hävetkää vähän. Anteeksi.